Siviile terve! Joulukalenteri jatkuu. Ollaan jo pitkällä joulukuussa. Se on joulukuun 9. päivä. Ja luonnollisesti 9. luukku sitten Siviile joulukalenteri showssa. Jos et ole aikaisempia videoita nähnyt, niitä on 8. Joka luukulle oma. Mä laitan linkkiä alapuolelle. Käy kurkkaamassa. Siellähän oli jälleen silipalloja ja tuon 15 levelin palleroisia tällä kerralla. Ja sehän oli täällä asteikolla apokalypse, sanoo hän. Noita on nyt ollut useammassa luukussa ja on ollut nyt 15 levelin palleroistakin pienenä spoilerina taas. Jos et oo aikaisempia videoita nähnyt, niin justiinsa näitä samoja levelin 15 palloja on ollut kyllä aikaisemminkin, ei se mitään. Hyvä se silti. Suklaa tässä ja tää laku on nyt hyvä ja tässä kyllä on liekkiä, ei ole liikaa, mutta siis silleen, että tottumattomalle on jo varmaan liian tulinen, mutta että silin tottuneelle, niin kyllä tää polttaa, no justi, vähän joutuu irvistää, ei siinä, linkki alapuolella aikaisempiin videoihin. Tilaa kanava, siitä on iso apu mulle, ei maksa sulle. Minä oon Siviile. Eikö se polta pahasti?